taas, hyvät katsojat ja kuulijat. Tällä kertaa meillä on monta elokuvaa. Aluksi Night at the Museum, haudan salaisuus, on tämän elokuvasarjan jo ties kuinka mones osa. Mitä meille tarjoaa Kingsman salainen palvelu leffa, siitä otamme selvää. Aina ajankohtaisesta Talvivaara-kaivoksesta on tehty dokumenttileffa nimeltään Talvivaaran miehet. Saamme kuulla myös haastattelut leffasta. Lopuksi Late Lammas seikkailee. Night at the Museum, haudan salaisuus. Ole hyvä! Let the diversions begin. They're trying to catch the light. I know, but you can't do it, boys. You can't catch light. I should like to comment. Summon the apparatus. L. O. L. Laugh out loud. Yeah, that's what I did. This year. Have you ever seen it like this before? Never. The magic that brought them to life is running out. Teddy and Dexter, they're all acting weird. What are you doing? I don't think it was his fault. Ooh. I'm Larry. I'll never blame a monkey daily. And he has one night. These guys depend on me. To save them all. Everything might stop and it may never come back. We have to go to London to figure this out. You know you'd be lost without us, Gigantor. Hold me. Night at the Museum -elokuvat saavat jatkoa helmikuussa, kun museon vartija Larry Ben Stiller palaa taas valkokankaille. Tarina alkaa tällä kertaa 30-luvun Egyptistä, missä maaginen laatta saa ensimmäisen kerran muinaiset historian henkilöt heräämään eloon. Siirrymme takaisin tämän päivän New Yorkiin ja tapaamme museon sympaattisen vartijaystävämme Larryn, jonka elämä ja työ museossa on muuttunut aika lailla. Myös edellisistä elokuvista tutut hauskat hahmot, kuten Octavius, Jedediah, Teddy Roosevelt ja Dexter apina, ovat jälleen mukana. Menossa. Hello, welcome to the British Museum. I'm Larry Daly from Natural History New York. That must be like Walt Wicker being a security guard in America. With your gun, with the silencer, with your ninja swords. That's not even a little bit true. Teddy, good man having a crisis. Attila, okay, a little muscle. Dada! No, I'm not your Dada. Yes, we look similar. Dada. No touching. Stop it. This place is waking up for the first time, and we have no idea what's out there. I think it's safe to say that we're in a bit of trouble. Need some help. Sir Lancelot, at your service. Theodore Roosevelt, President of the United States. I have no idea what that means. We shall all be dead by sunrise, never to breathe life again. Huns don't hyperventilate. This is the last roundup! I'm both disgusted and grateful. Come on! That wasn't necessary! You always put the monkey in charge? Oh, he's not in charge, we're just following him. That's what being in charge means. Seikkailu alkaa, kun kesken gaala-illallisen Larry huomaa maagisen laatan voimien hupenevan ja taian katoavan. Larryn ja hänen joukkojensa on pikaisesti lennettävä Lontooseen tapaamaan laatan alkuperäisiä omistajia. Agmenrahin vanhempia yhdistääkseen voimansa heidän kanssaan ja näin pitämään muinaisen laatan taikuus voimissaan. Aika ei ole hukattavana ja Larry on ainoa, joka voi ratkaista tehtävän. Koska päänäyttämönä on British Museum, luvassa on yllätyksiä ja täysin uusia tuttavuuksia, jotka heräävät seikkailuun ensimmäistä kertaa. Run from a big cat, Lawrence. You can't ambush me with that kind of cue. Night at the Museum, Secret of the Tomb. You know what you have to do? Stay. That's right, just make sure she stays in there. You better let me out. What are you staring at? What, have you never seen like a gorgeous woman before who could be a model if she didn't love pizza so much? Tämä on Yön museossa -sarjan kolmas leffa, ja niin usein kun sanotaan, että se ensimmäinen oli paras, niin voidaan todeta tässäkin tapauksessa. Tämä leffa ei oikein jaksa innostaa, kun juonen kulku on melko samantapainen kuin aikaisemmatkin. Toteutus ei myöskään oikein innosta, kun tarkoitus on koheltaa heikkomielisesti sinne tänne. Olisihan tästä saanut rakennettua hienon leffan, mutta käsikirjoitus ei taida oikein antaa mahdollisuuksia ohjaajalle. Edesmennyt Robbie Williams nähdään tässä elokuvassa.
Haudan salaisuus ansaitsee 2 tähteä. Huge IQ, great performance at school, but you gave up. Drugs, petty crime, never had a job. It set you on a certain path, but you needn't stay on it. Who are you? The man who got you released. Come on. I've never met a tailor before. But I know you ain't one. Come with me. Come. What do you see? I see a young man with potential. Pull the hook on your left. Oh, yes. Very nice. What does this do? Electrocute you? Don't be ridiculous. It's a hand grenade. Shut up. That is sick. X-Men First Class ja Kick-Ass elokuvien ohjaaja Matthew Vaughnin Kingsman Salainen palvelu on uuden ajan viileän tyylikäs toimintaelokuva, joka on raikas ja omaperäinen, kumoten kaikki aikaisemmat käsityksemme vakoja tarinoista. Katujen kasvatti rekrytään elitistiseen ja salaisesti toimivan tiedustelupalvelun koulutusohjelmaan, jonka tarkoituksena on synnyttää supervakoijia toimimaan nykymaailman ehdoin. We are an independent international intelligence agency operating at the highest level of discretion. The Kingsman agents are the new knights. You are about to embark on the most dangerous job interview in the world. Felt sorry for the boy, did you? He will find this humiliating. He's as much Kingsman material as any of them. We're here to enhance your skills. Test you to the limit. We need to solve problems under pressure. Like what to do when one of your group has no parachute. Interested? Kiihkeä rytminen kokonaisuus, jonka käänteestä ei puutu huumoria, toimintaa, asennetta eikä ennen kaikkea tyyliä. Mukavaa, että osataan tehdä vielä hauskoja ja omaperäisiä leffoja. Tämä on katsomisen arvoinen leffa. Manners maketh man. I have trouble understanding you people sometimes. You all talk so funny. What about him? What makes him so special? Put it back. Kuninkaan puheessa loistanut Colin Firth nähdään tässä Kingsman-leffassa. Kingsman salainen palvelu ansaitsee 5 tähteä. Ja mun mielestä se tietti, että siellä on prosessihäiriöitä, mutta sitä vaan ajettiin sitä tehdä, että rahaa on kirstu. Mikä on se raja, että miten paljon pitää firman tuottaa? Talvivaaran miehet on elokuva kriisistä toiseen kulkevan kaivosyhtiön työntekijöiden työn merkityksestä. Elokuvassa seurataan kainuulaisten ammatti-ihmisten työtä synkeässä skifimaisemassa, jonka jättimäisissä mittasuhteissa ihminen on vain pieni ratas. Saanko tarjota teille kuitenkin tuolta Talvivaaran sprinttiä näin aamutuimman? Älä juo! Älä juo! Työkaveri tuli sitä kentältä ja sanoi, että kaveri oli sininen. Sen tiesitte sille enää oikein sanoi happea, että se kuoli rikkivetyn myrkytykseen suoraan. Elokuva alkaa Usvaisilta Talvivaaran tuotantokentiltä marraskuussa 2013, kun kassakriisi valkenee kaikessa karuudessaan. Talvivaaran miesten työn varassa on nyt, täyttyvätkö rahoittajien asettamat ehdot. Tuottavuuden on parannuttava, laitteiden on toimittava,
Yhtään haaveria ei saa sattua ja alueelle kertyneet vesimassat pitäisi saada juoksutettua ulos pois. Tietysti ylijohto luullut, että se tietotaito on heillä ja me vaan ollaan siellä ylimääräisenä menoeränä. Ainut asia, mitä meillä Suomessa on puhas vesi, niin te mulkut tuutte ja pilaatte se. Hävekkää! Kyllä tässä on ruvennut jo vähän sitähän just miettimään, että tätäkö se on se loppuelämä. On vähän tullut kyllä katseltua töitä muualta. Niinkin rankkaa se on ollut jo, jos kuvittelet semmoista, että lapsia kiusataan jo koulussa. Että jos iskä sattuu olemaan Talvivaarassa töissä, niin parempi kuin ei sano missään. Minkä arvon ansaitsee ammattimies konkurssin partaalla horjuvassa kaivosyhtiössä? Miten Talvivaaran mies selittää itselleen ja läheisilleen työnsä merkityksen, jos työpaikka on koko ajan keskellä kannattavuus- ja ympäristökriisiä? Katsotaan tähän väliin, mitä sanottavaa oli dokumentin tekijöille. Mehän ollaan siis Hannu-Pekan kanssa tehty yhteistyötä. Hän on ollut kuvaamassa muutamaa dokumenttielokaista. Meillä on ollut yhteisiä tuotantoja jo kaksi. Ja meillä oli, ja nyt oli rahoitteella sellainen Kainuun kongolaiset tuotantoja ja tekeillä. Mm-hmm. Ja sitten sen keskellä mä sitten Hannu-Pekalle kyllä kerron tästä, että nyt on Talvivaara kyllä, niin kun mä olin muuttanut takaisin Kajaan, niin tämmöisenä paluumuuttajana, että se nyt vähän puskee päälle, että se häiritsee, että siitä pitäisi tehdä jotain. Ja sitten mä sille jotain söpersin sillä lailla, ja sitten hän sanoi, että ei toi nyt oikein ole kiinnostavaa. Sillä lailla, kun mä sen söpersin sille. Niin. No siihen johtui siitä. No ei pelkästään, siihen liittyy myös se, että mulla oli hirveän paljon kaikkea muuta kuvaajana töitä ja keskeneräisiä tuotantoja. Että kyllä. Että minähän se tuntui ehkä se söpertely lisäksi siihen, että se tuntui, että toi vielä vähän prosessoimaa. No kyllä. No, niinhän se mun kanssa aina on. Niin, että ihan mielenkiintoista. En heti innostunut. Missä se näkökulma niin sitten on? Mutta kun oli siellä Kajaanissa nämä ihmisten puheet ja huoli, mitä sitä tuli kadulta ja kujilta, niin oli sen sortista, että se sitten vei mut yhteen semmoisen ympäristövaikutusarviointikeskusteluun, kun Talvivaara halusi kolminkertaista tuotantoa silloin. Niin. Ja se sitten oli se viimeinen naula tavallaan johonkin arkkuun, koska se ihmisten huoli ja toisaalta kansalaisten mielenkiinto ja tietotaito Talvivaaran prosessista, vaikeista tämmöistä kemiallisista vesikemia-asioista, niin musta oli hämmästyttävä. Mä ajattelin, että tästä pitäisi tehdä elokuva, joka olisi semmoinen vähän niin kuin maanpäällinen avaruus, skifi-leffa, tämmöistä tieteellisestä teollisuusprosessista. Mutta siitä tuli sitä vähän toista. 96 000 euron budjetilla niin ei olisi kyllä saatu tuollaisia lavasteita. Ei. Niin. No, miten tässä kuvauksessa te pääsitte aika hyvin kuvailemaan sinne, vai olisi teillä paikkoja, mihinkä te ette päässyt? No, se pikkuhiljaa, totta kai se luottamus ja se ymmärrys, että me käytiin nämä työsuojelukurssit ja muuta, että niitähän on aika monta työpäivää tullut pyörittyä siellä loppujen. Niin ainoastaan se niin jalostu, puhutaan sitä kasoista, kun niitä, siellä laitetaan tämmöisiä ilmaputkia ja myös niitä nesteyttäviä putkia, niitä uusitaan ja näin, niin se on aika vaarallinen työvaihe, tai niin vaarallisia, koska siellä voi tulla näitä kaasupilviä semmoisella katvealueella. Sinne päästiin niin kuin kerran vaan sinne kasojen päälle oikeasti, että sinne harva on edes päässyt. Että se oli sinne, mä olisin toivonut pääseväni uudestaan ja enemmän, mutta se päällikkö oli sen verran hermona siitä, että jos jotain sattuu. Että no oliko, tästä päästään hyvin siihen, niin tapahtuiko siellä mitä läheltä piti tilanteita, että nyt myrkkypilvi tulee, että karkuu tai? No kyllä, meillä piippaili välillä ne laikkeet. Kyllä siellä pitoisuuksia oli. Että oli kyllä se niin. Vähän sinne pelottava välillä oli se tunnelma, kun ei tiennyt oikein, että se hattu pakkasesta se laite. Niin, kyllä. Sä saattoi ruveta niin, piippaamaan se. Ja ei tiedä oikein, että pitäisikö nyt juosta vai laittaa happinaamari niin. Vai pitäisikö vaan antaa olla. Ihminen on siinä mielessä niin kuin, voi olla muutenkin petollinen olento, mutta myös sillä lailla, että kaikki aistit turtuu ja sitä niin kuin tottuu. Että ihan niin kuin ensimmäisenä kertaa minulla oli ainakin tosi epämiellyttävä ympäristö, että minulla oli aina se oksetuksen olo. Siitä perushajusta. Ja siis se haisi pahalle. Niin, no se niin kuin mä näytän nyt kananmunan. Niin kuin rikki haisee. Niin. Ja sitten se pöly, se siellä tuulee, ne on valtavat ne kentät, että se on tosi näkymätön. Siis tavallaan se aihe, alitajuinen tunne siitä, että tämä ei ole oikein, ja meteli. Niin. Ja niin kuin sitten vielä se pelko, mikä siitä tulee. Jos se aikamoinen juttu oli, jos elokuvan tekijät olisi vahingoittunut siellä tehtaan johdolla, te olette heidän vastuullaan varmaan siellä.
Niin, salitaan musta huumori, rahoittajat olisi vaan tapahtunut käsiä, että päästipä noistakin. Yksi vähemmän jonossa. Niin. Mut kyllä siis... Se oli huono. Siis se oli musta huumori. Kyllä. Se oli tosi asiatonta. Ja siis, niin kuin, ei mitään, tässä mitään todellisuuspohjaa. Eikä. Ei. Kyllä siellä niin kuin, siis kannattiin huoli siitä, että me tosiaan kyllä käytiin nämä turvallisuuskoulutukset ja näytettiin, miten maskia käytetään ja mitä tehdään. Ja eikä siis periaatteessa niin kuin, ulos ei päästetty niin kuin, liikkumaan yksin, eikä harhailemaan. Siellähän liikutaan autolla pieniäkin matkoja. Että vain pääportilta sinne päärakennukselle, johdon rakennukseen, niin sitä matkaa kävellään ja yleensä sinne metallin talteenottolaitokselle. Sekin pieni matka, muutamista metriä yleensä kuljetaan ajoneuvolla. No, muun muassa tässä katsotaan läheltä ihmisiä, jotka on tuommoisessa prosessiteollisuudessa kriisien keskellä, mikä ei ole, väittäisin, että valtaosa ihmisistä ei tajua yhtään, että mitä siellä oikein siellä tehtaan porttia sisällä tapahtuu. Tämä on taas semmoisen, jos vähänkään uteliasin, tämä on aika hieno kurkistusluukun siihen maailmaan. Antaa niin kuin mahdollisuuden tutustua niin kuin ammattitaitoisiin työntekijöihin, jotka on jäänyt niin kuin poteroon talvisodassa. Katsottava dokkari, jonka paikka olisi TV:ssä. Sain uuden käsityksen, kuinka valtavasta hankkeesta Talvivaarassa on kyse. Dokumentti jaksaa katsoa, vaikkakin se on aika hidastempoinen. Aihe on ainakin hyvin ajankohtainen ja tämä dokumentti antaa mukavasti lisävalaisua tapahtuneeseen. Talvivaaran miehet ansaitsee 2 tähteä. Vuonna 2015 siirrytään uusille laitumille. Late Lammas -elokuva on palkitun brittiläisen Aardman Studion uusi animaatio, joka on samalla televisiosta tutun Late Lampaan ensimmäinen oma valkokangas -elokuva. Aardmanilta, Wallis ja Gromitin sekä Kananlennon luojilta. Valmistaudu kohtaamaan kulmien uusi katras. Late on älykäs pieni lammas, joka asuu katransa kanssa Sammalperän maatilalla. Maatilan omistaa likinäköinen Maajussi ja sitä vahtii kontrolliintoinen, mutta hyvää tarkoittava vuhkuvahtikoira. Elämä Sammalperässä on yleisesti ottaen mukavaa, mutta eräänä päivänä Late havahtuu ja tuntee elävänsä kuin orja. Late alkaa suunnitella vapaapäivää ja suunnitelmiin kuuluu Maajussin saaminen unten maille. Suunnitelma toimii liiankin hyvin ja pian alkaa tapahtua. Yksi asia johtaa toiseen ja pian koko katras löytää itsensä ensimmäistä kertaa farmin ulkopuolelta isosta kaupungista. Mutta miten lampaat pärjäävät suurkaupungissa? Pieni lammas. Iso kaupunki. Tyrmäävän hauskaa. Late Lammas. Elokuva. We are in Austria, in the mountains, in a beautiful place called Sölden. It's very surreal. It looks like a painting, especially from a guy like me. I'm, you know, from the inner city. I grew up in the inner city. It's my first time ever on a mountain. I'm quite nervous at the moment, but I'm really excited and looking forward to starting the film. Action!
Above all, we have to deliver an amazing sequence, and this is going to be one of the major action sequences of the movie, a jewel in the crown, so to speak, and it's going to be spectacular, and Austria seemed to offer everything that we needed to pull it off. It was a long journey for me through many countries to try and find this, and we found a very unique, modern facility that we were looking for. So here we are now, first day of shooting, and it's just absolutely amazing. There's all the difficulties of filming somewhere that's so cut off, coupled with the weather possibilities, the altitude, all those things. It's a real challenge to be up here, but the payoff is stunning scenery and an incredible location. The thing that Sam and I talked about was how we're going to top Skyfall, so it's going to be Spectre. And so far, it's a good start. I think we're going to continue the history of the Bond films and making things that are exciting for the audiences to look at. And what could be more exciting than to be on top of the world? Lo que te estoy proponiendo me avergüenza, y mucho. Pero nos conocemos desde hace años y siento que tenemos esta confianza. ¿Trabajo o placer? Las dos cosas, espero. Dale, salame, móvete. ¿Qué te pasa, hermano? Buenas noches, ¿uno solo? Veo que sos buena para las matemáticas. El acta de infracción dice que el auto estaba mal estacionado y eso se considera prueba suficiente. Papá. Papá. ¿Qué pasó? ¿Cómo se llama esa chica de pelo largo? ¿Cuál? Tu compañera de trabajo. Por culpa de ese tipo se suicidó tu papá y lo único que se te ocurre es insultarlo. Te estoy diciendo que el cordón estaba sin pintar. ¿Sabés que sos un negro resentido? ¡Forro! No te puedo creer. ¡Fílmame esto, Néstor! Violencia, a ver. Yo estoy describiendo una realidad. ¿No? ¿Dónde está la violencia? Palataan taas elokuviin ensi kerralla. Ensi kerta. No niin, se olisi. No niin, se olisi.